Griffon lisää noita sähköjuttuja. This round robin upgrades range even more. Electric strikes of foes. Joo. Flank attack. Forward 4. Launching enemies into the air. No toi on cool, hyvä. Joo. Täällä on paljon kaikkea hyvä. Back forward. Slams into enemies. Näitä voisi kokeillakin tässä suoraan. Mutta en mä pistä teitä sitä kattelemaan, että mä testaan jokaista näistä yksitellen. Mikä tota se mikä näyttäisi hyvältä? No okei, no toi olisi ihan yleishyvä, että jos se menee päiviltä, niin se saa nopeammin takaisin. 20 tonnia. Otetaan itse asiassa... Tekee vaan enemmän noita flank attack. Otetaan toi. Se on tommonen aika helppo. Eteenpäin 4 ja ihan uusi hyökkäys. Otetaan toi. Noin. Shadowville sitten. Uusi kombo. Oh, tommonen kunnon leves... Mitä vittu? Okei, toi näytti niin hienolle, että mä otan sen ihan kattomatta edes näitä muita. Vielä on breakthrough. Ja tääkin olisi nytten... Hei, toi on hyvä! Se pääsee just olla lähemmäksi vihollisia. Hedgehog. Toi olisi sen niinku AOE. Toi. Ja sit toi hedgehogki vielä. Noi ei muuten kasva noi hinnat, kun näitä orbeja käyttää, mikä on ihan kiva. DMC4:ssa siinä on, sä et käytä edes Red Orbeja, sä käytät Proud Souleja. Ja aina kun sä ostat yhdestä kategoriasta jotain, niin se kasvattaa kaikkien muiden hintoja. Okei. Eiköhän me pärjätä näillä. Kaikki Red Orbit meni siinä. Ja Nerolle yhtä. Ellei me niinku saada sit se vastaava summa Nerolle. I don't know. I'm not sure. I don't give a shit. Let's go. Let's keep on going. Noni. Oh, mä en muuten kattonutkaan niinku kunnolla tohon suuntaan aikaisemmin. Toi ei näytä terveeltä. Mitä helvettiä? Ah, mä just älysin, että on varmaan muuten boss fight. Shit. Mikäs sä oot, Plant 44? From Resident Evil series. Mä en kattonut ympäristöä, että jos me oltais löydetty uusi semmonen pikkunen hatchlingi, millä me oltais voitu avata se yksi blokittu tie, ellei toi anna meille sellaista. Älä vee tuhla sun sanallista arkkuas tohon limanuljaskaan. Okei, mites me tästä selvitään? Okei, eli ensin näistä pitää päästä eroon. Obviously. Se on aika selvä juttu. Ja tarviiko näitä? Joo, on hyvä käydä tökkimässä niitäkin. Selvä. Sitten ton vuoro. Toto on hienon näkö toi siili. Siilihyökkäys. Noin päästään rikkaruohoista eroon. Ja seuraava. Okei, nyt toi yrittää hyökätä. Mä haluun näistä sen ekstra lonkeroista heti ekana eroa. Wow! En oo muuten ajatellut koskaan, että onpas tämä kasvi tyhmä. Ainakin kuulostaa hyvin ne yksinkertaiset kaverit. Wow! Miten mä nyt pääsisin käsiksi tohon? Noin, kiitos! Hyvä, ja nyt sitten! Come on! Mä en hirveästi sille voi nytte tehdä. Wow! Miten toi ei osunut?
Kutsutaan Nightmare paikalle, jos se voisi vähän auttaa hoitaa näitä lonkeroit. Hell yeah! Ai hitto se osu! Mulla just oli S-rankki meneillä. Hyvä damage, ei siinä mitään. Yeah boy. Tosta eroon. Ja sit on sun vuoro. Jää, se oli huono idea. Mä haluaisin jotain iskuja, että V voisi ehkä vähän sen piästä enemmän tuolta sen kepillä noita, mutta se nyt vähän veiski sen pointin tästä koko sen pelityylistä, ymmärrän. Mä tosi herkästi teen sillä ton sähkö-AOEn tuolla linnulla, vaikka mä en sitä halua tehdä. Ihan vaan kun mä liikun taaksepäin ja yritän niinku spämmiä projektilla ja... nyt mä otan muuten ihan vitusti vahinko. Tää keskittyä tähän. Hyvä. Jotenkin hiffaan, mitä tässä tapahtuu. Sä et voi chargea tota panteria ja lintua samaan aikaan nähtävästi. No niin, hoida se pois päiviltä. Ja siinä. No se näyttää superkuollat. Siitä selvittiin. Otettiin kyllä hittiä ihan näkyvästi. Mut mä vielä opettelen. Ehkä vielä joskus vetää triple S:llä tonkin. Niin, noi tommoset on enemmänkin niitä, justiinsa niitä juuria, mitä... Oh, wow. Mitä me ollaan metsästämässä. Mikä se on? Voitko kertoa? Ei mikään no niin, no nyt sulla on kiire! Et voinut vaan coolisti kävellä pois tällä kertaa. Ei hyvä. Jos V:n itsevarmuus järkkyy tolleen, niin se ei ole yleensä kovin hyvä merkki, veikkaisin. A-ränkki peräti. Joo, no se oli aika oppimiskokemus. Ota siitä stylish-pisteet vaan. En tiedä, en mä siinä itseäni kyllä arvostellut. Se olisi joku toinen pelaaja, mikä piipahtisi jossain vaiheessa. Se on aika hauska, jos sä antais sun arvostella itseäsi. Olitko sinä itse kuinka cool? Totta kai, täydet stylishit sille. The demons at V's command made short work of the great demon parallel. Okei, me jatketaan V:llä siis vielä. Suonette anteeksi vähän kömpelömmän gameplay nyt, tää on learning experience. Then I guess we have some clearing up to do. And me without my gardening shears. Mä en vielä oo heittänyt Kylo Ren vitsiä tosta meistä. En aio myöskään heittää vitsiä siitä, että se näyttää hän Kylo Reniltä. Okei. Okay. No Lady on siellä autossa hengaamassa. Nero on varmaan siellä myös. Saatiin lisää noita Red Orbeja. Me ei nytte... hitto vielä, siellä jäi nyt se yksi mesta avaamatta siellä siinä aikaisemmassa tehtävässä. En spotannut jo, varmaan kävelin ohi jostakin sellaisesta pikkusesta parasiitista, mutta eiköhän me selvitä. Ainahan me ollaan selvitty. No niin, mitäs muuta mä nyt haluaisin?
During promotion. Ah joo, eli pitäisi ottaa toi, että me voidaan ohjata sitä. Se olisi ehkä ihan kätevää, mutta ennen kuin mä haluan alkaa niin oppimaan paljon tosta Nightmaresta, mä haluan ensin edes jotenkin luotettavasti handlaa näitä kahta kaveria eka. Otetaan tälle linnulle nytte. Tätä nyt on tullut paljon käytettyä, niin otetaan tää. Ja sitten tolle Shadowville. Toi ei ollut mikään älyttömän, siis se on vaan toi iso sweep ja sitten se muuttuu tommoseksi saakelin siiliksi ja puree sitä. Otetaan sitten vielä tää, eli 2-2 ja sitten täpätään, niin se on tavallaan tommonen vähän niinku million stampi. Melkein. Opetellaan se. Ja annetaan orbien kerääntyä nyt toistaiseksi. En tarvi muuta tähän hätää. Joo, mutta tuossa äsken yritin tehdä sille, että mä olisin charkenut näitten Griffonin ja Shadowin noi molemmat niistä niinku charkeliikkeistä, ne AOE-iskut, mutta se ei antanut tehdä molempia, se taisi ainoastaan se Griffon tehdä sen. The Devil's Sword Sparda on tehtävän nimi, mielenkiintoista. Tullaanko me näkemään se mokoma pieni linkkuveitsi tässä tehtävässä? Sehän se olisikin jotain, jos saadaan se meidän arsenaaliin. En usko, että veelle, mutta kuitenkin. Tosin rebellion on rikki. Niin. Okei, okay, missäs mun eläinkaverit? Näin. Cool. Ja sit siinä. Voitteko te tehdä samaan aikaanne? Katotaas. Voitte tehdä. Okei. Okay. Se vaan kestää tuolla kissalla varmaan vähän kauemmin tehdä. Ja tossa oli toi nopeampi liike. Toi on siistin näköistä. Kattokaa. Voi! Alright. Noniin. Katsotaan. Hoidetaan tää with finesse and style. Hell yeah, nice! Sieltä tulee joku. Kun toi kanssa pitää miettiä, kun mä teen ton perus double jump escape, mikä on vähän niinku jäänyt silleen selkärankaan muutenkin, kun näitä pelejä on pelannut, niin mä samalla kutsun ton linnun pois. Mä on semmoista sormitwisteriä tää, että... Mitä? Ah, V soittaa viulua! Extra cool! Wow! Melkein osu muu. Mene nyt jo, lyö sitä V! Kiitos! Se ei välillä tee tota. Oh! You yes! Mahtavaa! Kun on tommonen pienehkö alue ja vihollisia ei oo 700, niin pysyy vähän helpommin mukana tietty tossa touhus. Nää Veen tauntit on tosi siistejä, mä haluun nähdä niitä lisää. Siis tossa yhdessä vaiheessa alkoi vaan soittaa viulua. Se on samalla tavalla Nerolla on toi ilmakitara-tauntti. Se vaihtaa sen musiikin ja sä alat vaan kuulemaan sitä niinku kitara kautta viulun soittoa siinä. Tästä juuresta pitää päästä eroon. Tuolla on kuuleja juttuja, kattokaa, mä haluun ne. Give them to me. Töks. Tykkään tosta Veen temmestä kanssa. Se sopii tähän sen pelityyliin, kun se itse on tolleen passiivisempi. Se musiikki on semmoista niinku hitaampaa ja vähän raskaampaa. Ei niin semmoista hyperaktiivista kuin mahdollisesti tuolla Dantella. Tai jos kuulemme Danten... Mä en oo kuullut sitä sen uutta versioa siitä sen biisistä, ne muutti sitä. Mutta Nerolla on se Pull My Devil Trigger, se on semmonen tosi niinku aktiivinen. Ja Dante musiikki on aina ollut semmoista tosi nopeeta ja raskasta aikaisemmissa peleissä. What do we got, Johnny? Mulle tuli tästä mieleen Half-Life 2 episode 1 loppu. Tuota en odottanut. Mhm, selvä.
Kiitos varoituksesta. Wow. Okei, not nice. Oh shit. Tee tolle jotain. Ja nyt se karkas. But of course. Sitten olisi varmaan saanut jotain ekstra hienoa, jos oltaisiin saatu se hoidettua. Ei hyvä. Katto putoo niska. Joo, heti kun vaan osuttais siihen. Oh, se pyyhkäs sen pois. Nice. Hyvä, päästi siitä ero. Okei, se jalka taisi lähteä. Loistavaa. Lisää! Sitten kun se ottaa, kato, toi lintu ampuu noit projekteleja vaan kun sä et anna mitään suuntainputtia, niin mä jatkuvasti teen sen virheen, että mä painan johonkin suuntaan, kun mä vain haluaisin ampua. Pitää oppia siitä pois jossakin vaiheessa. Mitäs täällä on? Älä romaha sisään. Hyvä toteamus, ystäväni. Yes. Tää kans tää, miten ne teki tästä soundtrackista dynaamisen noitten rankkien, se miten se toimii noitten rankkien kanssa. Se on itse asiassa yksi just niitä hyviä puolia, mitä ne otti tähän tosta Devil May Cry rebootista, koska siinä se oli ensimmäistä kertaa dynaaminen musiikki. Et mitä kovempaa sä pieksit niitä vihollisia, mitä korkeammaksi rankki meni, sitä kovempaa se musiikki soi. Se oli todella hyvä juttu ja onneksi se toi sen tähän, koska se tuo niin paljon enemmän fiilistä tähän pieksämiseen ja mättämiseen. Oho, wow! Saatasko me tuhottuu toi nytte? Miten ois, pojat? Tuhoutukse? Ei. Se ei näyttänyt siltä, että sen HP olisi laskenut enempää. Mulla on red orbei. Helvetisti red orbei. Kaipaamme mennään sinne myöhemmin. Mut eihän me voitu mennä tonne aikaisemmin. Ei, me tultiin ihan muualta. Joo, ei me päästä tonne. Joo, vielä. Myöhemmin. Blue orbi, sitä en halua missata. Me ei olla secret missioneita kyllä paljon nähty. Tai sit mä en oo vaan perhana löytänyt niitä. Kai mä pääsen. Nyt mä oon vaan oikeesti huolissani siitä, että mä missaan ton alueen. Pääseekö tästä sinne? Ei. Siellä on aika paljon noita juttuja. Eiköhän sinne päästä niinku ihan normaalisti myöhemmin. Toivottavasti. Come on. Onks mulla karttaa? Just mietin. Ei.
Iso hyönteinen! Todella ällöttävä. Me ei ole valmis antamaan kepistä silleen, menehän siitä! Ja se syö omia. Eikö ei se syö omia? Se vaan vie omiensa ruuat. Empusa Queen. Sua ei varmaan vaan voi laittaa kengän alle. Wow! Au! Okei, lintu meni. Come on. Mä yritän nyt tehdä tiettyä komboa tuolla. Menehän nyt sinne, kissa. Siitä nyt päästiin eroon. Piikki perseeseen. Tossakin mä just nyt yritin vaan saada sen Shadowin menemään sinne, mutta tuntui, että se vaan pysyi kaukana. Joo, tietenkin sä voit tehdä tän NS Stingerin siellä eteenpäin kolmio. Se vie sitä sitten eteenpäin. Mut joku tapa, että se vaan hakeutuu se vihollisen luokse automaattisesti, olisi hyvä. Tai ehkä mä vaan painelen liikaa, jos mä vaan pidän Lokonin yllä, niin ehkä se hakeutuu sinne ihan itse. No niin, nyt me ollaan täällä. I want that blue shit. Nopeesti nyt ennen kuin alkaa tapahtua pahoja. Come on, lintu. No, vie mua eteenpäin. Miksei? No, kiitos. Perkeleen papukaa ja mä vien sut piikille kohta. Vie mut sinne, kiitos. Ei näin. Tää ei pitäisi olla varmaan ihan näin vaikeeta. Kiitos. Se oli purple orbi. Käy. Pitäis käyttää ton Devil Triggeri enemmän. Käyttää niitä tehostettuja hyökkäyksiä näillä. Tekee selvää kenestä vaan. En tiedä, onko noista jalkojen tuhoamisesta mitään hyötyä, ellei sitten, jos tota otusta vastaan tapellaan myöhemmin ja se vaikuttaa sitten, että hei, kato, sieltä puuttuu nyt vaan yksi jalka. Koska et tehnyt niille muille mitään, hölmö. Sitten tuli kuitenkin trophy, niin kaipa me tuhottiin se yksi jalka sitten. Se vaan ei oikein näyttänyt siltä. I need you. No siinä mielessä ympäristöystävällinen kasvi, että jos se päätetään kitkeä, niin se vaan häviää tommosena tomuna, eikä jätä hirveitä sotkua jälkeensä. Olin aikeissa. Hyvä idea. Lisää viemäreitä. My favorite. Ja jotain mustaa guppipaskaa. Yäk! That's disgusting! This way, I guess. Nonni! Katotas nyt! Ei ihan. Yes! Onkin mä vähän leikkiä noiden taunttien kanssa. Oo, toinen! Monta kuningatarta näillä oikein on? Oo! Okei, ootas, mä haluaisin vetää nytte. Hetkinen.
Shadow, älä oo siellä, kun mene sinne vihollisen kimppuun. Tässä vaikka nämä pienet ensin pois. Toi kuningatar saa nyt kaikessa rauhassa vaikka voimaantua tuossa vai mitä ikinä se nyt tekeekään. Nähtävästi ton telotuksen aikana me ollaan niinku invincible. Ei nyt käy huonosti. Jep, turpaa tule. Tuosta get out of jail free card käyttö. Toi pois päiviltä. Se lakaa nightmareja huu täällä. Ah, mä en voi mennä vihollisen läpi kuitenkaan tappamaan toista. Näin. Yes, hyvä. Ollaan tuossa aarenkissä pysytty. Niinku obviously toi muuttuu heti paljon helpommaksi, kun vihollisia on vaan yksi. Kun se välillä vähän sekoittaa tota perspektiiviä, ainakin tälleen nyt aluksi, että toi Shadowin launch-hyökkäys on aina silleen, että V liikkuu taaksepäin ja mä sitten painan kolmiota. Mutta se, miten päin sitten Shadow on aseteltu sinne, niin kun sä tavallaan sulla on lihasmuistissa se, että miten sä muilla hahmoilla pelaat. Kun sä launchaat tyymissä, painat aina poispäin vihollisesta, kun sä oot lock-onannut. Ja sitten painat kolmiota, niin se lyö sen ilmaan. Mutta tässä sitten pitää ajatella vähän toisella tavalla. Come on. Yes! Se ei selvästikään nosta style-rankkiä, kun sä pieksät niitä, kun ne on tossa kuolevassa tilassa, ja onhan siinä nyt järkeä. Mut se on vähän pirun kivaa. Ei siinä mitään sen monimutkaisempaa. Joo, se pikkuinen haluais päästä pihalle. Oo, siellä meni yksi tommonen kiva punaperse-paviaani suoraan maan alle, voi ei. Ja kyllä tää pikkuhiljaa alkaa tästä händläämään. Tosi mielenkiintoinen pelityyli. Niin toi on se itse pääpuu. Ihan kun mä olisin nähnyt... Korjaa ryhtis. V, come on. Täällä on paljon tilaa. Huolestuttavaa. Mut ihan kun se, missä me tuhottiin se Nidhogg-tyyppi, niin ihan kun se olisi ollut joku semmonen pienempi versio tosta puusta. Mä mietin, että... Vai luuleeks mä vaan? Se vaan varmaan näkyy siinä taustalla ja sit siinä ilmestyi se iso nelijalkainen hirviö. Mitä toi korppikin peräti pelkäs. V ja Nero puhuu siitä juurien tuhoamisesta, niin ajattelin justiinsa, että onko tuolla isolla puulla semmosia pienempiä pienempiä puita, mitkä justiinsa imee sitä ihmisten verta sitten, ja niitä kutsutaan juuriksi, vaikka ne ois maan päällä. Vai ajattelenko mä taas asiat liian vaikeasti? No niin, mistä se tällä kertaa ilmestyy? Hei, I could use a hand. Antaa yhden niistä Neron käsistä. Tossa on. Kissa nokosilla.